Kiitoksia. Tässä on mikkejä ja oikein useammin kappaleen, mutta toivottavasti ainakin joku niistä toimii. Meillä tosiaan perustettiin tämmöinen työryhmä. Tämä on mun käsittääkseni ollut vähän tällainen pitkään valmisteilla ollut asia ja sitten se tässä kärkihankkeiden yhteydessä nyt sitten haluttiin saattaa eteenpäin ja siihen perustettiin tällainen työryhmä miettimään tätä tiedonhallintaa. Ja tarkkaan ottaen se ehkä tehtävänanto oli itse asiassa aika teknisluonteinen ja osittain se tuloskin on sitten osittain teknisluontoinen ja siinä sitten tavallaan tunnistettiin sellaisia asioita, joita pitäisi sitten vielä siellä varsinaisen toiminnan puolella miettiä ennen kuin tällaista oikeasti päästään tekemään. Tämä työryhmä oli, meitä oli useamman ministeriön ihmisiä siinä, että paitsi sosiaali- ja terveysministeriö ja opetus- ja kulttuuriministeriö, niin siellä oli sen lisäksi sitten vielä sisäasiainministeriö, siellä oli TEMMI ja siinä oli myöskin VM siinä työssä mukana. Siinä oli näitä meidän laitoksia mukana ja sitten näitä kuntia, jotka on kuntakokeilussa näitä samantapaisia asioita jo aikaisemmin tehneet. Toimikausi oli hyvinkin lyhyt ja työ oli sen takia aika lailla tiivistä ja alun perin siihen sitten tästä historiasta johtuen niin kohdistui aika paljon tämmöisiä paineita, että kuinkahan tässä käy, mutta täytyy sanoa, että tämä ryhmän työ oli erittäin hyvä ja se yhteistyö oli hyvä. Ei ole niin puheenjohtajana mitään valittamista niin minkään suhteen sen suhteen, mitä siinä sitten työssä tehtiin tällä aikataululla. Sinne oli annettu tämmöiset muutamat konkreettiset kysymykset, moniammatilliseen yhteistyöhön liittyvä lainsäädäntö, mitkä olisivat ne toiminnalliset tarpeet, mitä tähän liittyy, minkälainen sisältö tällaisella suunnitelmalla pitäisi olla, kuka sitä saa käyttää, millaisilla oikeuksilla ja mitkä ne tietotekniset mahdollisuudet on. Tämä on niin kuin sen ryhmän alkuperäinen toimeksianto. No, siinä tehtiin sitten joitakin tämmöisiä. Tavallaan kun kyseltiin näitä asioita, tehtiin joitakin havaintoja ja sitten tehtiin oikeastaan myöskin joitakin rajauksia sen suhteen, että mitä siinä sitten tehtäisiin. Ja yksi tämmöinen konkreettinen rajaus, mitä me tehtiin tämän työryhmän työssä, oli se, että me nimenomaisesti keskitymme siihen yhteistyöhön. Että on olemassa erikseen sitten tapoja, joilla viranomaiset vaihtaa tietoja silloin, kun on erilainen pakkotilanne tai hätätilanne tai puhutaan lastensuojelusta ja muusta. Että me emme nyt varsinaisesti keskity sen puolen tiedonvaihtoon, joka on lainsäädännöllä hoidettu jo, vaan me keskitymme nimenomaisesti siihen yhteistyöhön. Ja tästä lainsäädännöstäkin mulla on semmoinen käsitys, että itse asiassa lainsäädäntö itsessään ei niinkään estä sitä yhteistyötä. Kysymys on enemmänkin siitä, että on erilaisia toimintakulttuureita, on erilaisia järjestelmiä, jotka tavallaan käytännössä sitten tekee sen, että se yhteistyö ei vain tahdo onnistua. Se helposti niin kuin piiloutuu sen tietosuojan tai jonkun tällaisen taakse, mutta useimmiten kyse on enemmänkin toimintatavoista. No me saatiin kuitenkin tämmöisiä tuloksia siitä, että jos me oikeasti halutaan auttaa sitä asiakasta, sitä lapsiperhettä, niin kyllä se parhaimmillaan syntyy se tulos yhdessä sen asiakkaan kanssa. Ja ne kokemukset, mitä näistä kuntakokeiluista on sellaisia, että ne asiakkaat myöskin itse sitä haluavat. Että tavallaan se pelottelu sillä, että sitten ne ei anna lupaa jakaa tietoa, niin yleisesti ottaen se ei pidä paikkaansa, vaan että näissä kuntakokeiluissa ne perheet ovat olleet hyvinkin innokkaasti mukana tässä työssä ja antaneet ne suostumukset, mitä tähän tarvitaan. Ei ole sellaista tarvetta lähteä kehittämään jotain tämmöistä niin kuin pakkolainsäädäntöä siihen, että saadaan pakotettua nyt ne perheet tekemään sitä työtä. Mutta sen sijaan se, että ei ollut työvälineitä, millä tätä työtä tehdään, niin se koettiin niin kuin monessa paikassa ongelmaksi, että puuttui tavallaan se yhteinen työkalu, jolla sitä yhteistyötä sitten tehtäisi. Tämä oli yksi asia, mitä huomattiin. Ja toinen asia, mikä siinä oli se, että tässä oli ehkä vähän eriäviä mielipiteitä, että mun käsittääkseni valtiovarainministeriö näistä niin kuin aika voimakkaasti halusi yhtä yhteistä isoa rekisteriä, joka sitten tavallaan jonka kanssa sitten kaikki tekisivät työtä. Mutta kyllä me päädyttiin siihen, että tällaisen yksi
jumalattoman iso rekisteri on vaikeaa. Sen tietosisältö on niin suuri, että sen perusteleminen on hyvin vaikeaa. Tietosuojamielessä sen määrittely on vaikeaa ja niiden käyttöoikeuksien hallinnoiminen todennäköisesti ei onnistu mitenkään. Että tavallaan me suljettiin pois tämä yhteisen ison rekisterin mahdollisuus aika lailla varhaisessa vaiheessa ja todettiin, että on parempi se, että eri toimialoilla on omia rekistereitään, jotka sisältävät sitten sen nimenomaisen toimialan tiedon, mutta siihen luodaan mekanismi, jolla sitten pystytään sitä yhteistä tietoa kuitenkin käsittelemään. Tästä sinänsä niin kun tätä VM:ää lukuun ottamatta ei mun mielestä ollut niin kun mitään epäselvyyttä. Ja tässä yhteydessä sitten arvottiin vähän tätä ryhmän nimeäkin siinä, että meillä oli erilaisia variaatioita aiheesta, yhteinen lapsi, yksi suunnitelma, ja sitten lopulta päädyttiin siihen, että on yksi lapsi, mutta on yhteinen suunnitelma, ei yksi suunnitelma. Päädyttiin 4 tällaiseen suositukseen. Mitä tästä pitäisi edetä? Ja yksi on se, että tätä toimintamallia pitää kehittää. Että tällainen järjestelmä itsessään teknisenä järjestelmänä ei ratkaise yhtään mitään, vaan niitä toimintamalleja täytyy kehittää sekä selvittää sitä lainsäädäntöä, mikä siihen mahdollisesti liittyy, että sitten niin kehittää sitä toimintatapaa noin yleisesti. Suomihan on hyvin tämmöinen, sanotaan tekniikkauskovainen maa, ja mikä tahansa ongelma pystytään ratkaisemaan sillä, että ostetaan joku uusi purkki huoneen nurkkaan ja sitten homma toimii hienosti. Eikä ainakaan haluta muuttaa sitä toimintatapaa mitenkään. Mutta me kuitenkin nähdään, että se ensimmäinen asia on nimenomaisesti sen toimintatavan kehittäminen. Mutta sen tueksi sitten tarvitaan myöskin tietojärjestelmä, joka auttaa tässä työssä tai jonka avulla sitä toimintaa sitten kehitetään. Sitten on todettu, että tätä osaamista on yleisesti ottaen pitää parantaa. Nimenomaan siinä osaamisesta en tarkoita sitä varsinaista substanssiosaamista, vaan sitä osaamista, että miten niitä papereita sitten pyöritetään yhteistyössä. Ja lainsäädännön arviointia noin yleisesti ottaenkin tarvitaan. No, toimintamalli. Nythän pohjimmiltaanhan meidän tämän työryhmän tehtävä oli hyvinkin tämmöinen tekninen, miettiä sitä yhteistä tietojärjestelmää ja tietosisältöä siihen tietojärjestelmään. Mutta me huomattiin, että itse asiassa suurin osa ajasta me puhutaan siitä toimintamallista. Puhutaan siitä, että kenelle tällainen suunnitelma tehdään. Onko niin, että se tehdään vain niille, jotka ovat todella niin kuin pahasti avun tarpeessa? Tehdäänkö sitä niille, jotka lähestyvät sitä aluetta, että vielä voitaisiin tavallaan niin kuin estää se kehitys, vai tehdäänkö se itse asiassa sitten kaikille? Mikä on se joukko, jolle tällainen suunnitelma ylipäänsä pitäisi tehdä? Tämähän ei ole mikään tekninen kysymys, vaan tämä liittyy niihin toimintatapoihin. Ja mikä laukaisee sitten tämän? Jos se tehdään kaikille, niin sittenhän se mitään tämmöistä laukaisusääntöä ei ole, mutta onko meillä joku liputussääntö, että kun ihmiselle tehdään se kolmas suunnitelma kolmannella eri alueella, niin sitten lähdetäänkin tekemään yhteistä suunnitelmaa, vai onko esimerkiksi niin, että yksikin riittävän paha ongelma laukaisee jo sitten sen, että tehdäänkin yhteinen suunnitelma. Kuka tällaisen suunnitelman tekee, kuka siitä kantaa vastuun, että sellainen syntyy, mihin se suunnitelma johtaa ja miten nämä eri tahot siihen sitoutuu. Siis yksi tämmöinen olennainen juttuhan on se, että jos tämmöinen suunnitelma tehdään, niin myöskin ne toimijat, jotka siinä on mukana sitä tekemässä, niin sitoutuu siihen suunnitelmaan. Että ei käy sillä tavalla, että siellä suunnitelmassa on hienosti sanottuna, että tässä kohdassa nyt saadaan tällaista kuntoutusta, ja sitten kun sen kuntoutuksen aika tulee, niin sitten joku sanookin, että ei, et pääse. Että tavallaan jollain tavalla tämä suunnitelma pitää sitten sitoa siihen todellisuuteen niin, että sitä myös noudatetaan. Se ei ole vain tämmöinen toivelista, vaan se on itse asiassa tämmöinen ihan konkreettinen suunnitelma. Mutta nämä
tämän tyyppiset kysymykset on kaikki sellaisia, jotka liittyy siihen varsinaiseen toimintaan, siihen toimintaprosessiin, ja me todettiin, että tämä ryhmä ei ole oikea paikka ratkaista niitä, eikä varsinkaan sillä aikataululla, mikä tällä ryhmällä oli. Että nämä ovat niitä asioita, joita me nyt esitämme, että on ratkaistava, jotta tässä asiassa päästään eteenpäin. No sitten tarvitaan myöskin yhteinen tietojärjestelmä. Koska tässä aikaisemmassa kokeilussa oli selkeästi todettu, että se yhteisen työkalun puute haittaa merkittävästi yhteistyön tekemistä. Tässäkin keskusteltiin, että itse asiassa ihmiset ymmärtävät yhteisellä suunnitelmalla helposti vähän eri asioita, että me itse asiassa jaettiin tämä suunnitelma kahteen osaan, että on sellainen asia, mitä me kutsuttiin tilannekuvaksi, joka on itse asiassa työväline kertomaan, että mitä asiakkuuksia tällä ihmisellä on. Mutta se on eri asia kuin suunnitelma, jossa kerrotaan, mitä aiotaan tehdä seuraavaksi. Eli tavallaan osa tahoista itse asiassa onkin ratkaisemassa tällaisen tilannekuvan ongelmaa, että miten yksi viranomainen tai toimija tässä kentässä tietää, että toisen asiakkuus on jossain muuallakin. Ja sitten tosiaan on tämä suunnitelmapuoli, jossa sitten kerrotaan, että mitäs nyt tehdään tästä eteenpäin. Tämä on tapa saada se kokonaiskuva siitä asiakkaan tilanteesta. Ja itse asiassa me ajateltiin aika pitkälle, että tämä on ensisijassa työväline sille asiakkaalle itselleen. Että tavallaan hän itsekin tietää, että missä tässä nyt itse asiassa mennään, mitä kaikkea hänellä oikeastaan on käynnissä. Ja sen takia me päädyttiin siihen, että tämä on itse asiassa sen asiakkaan työkalu. Ottaa nyt sitten huomioon kaikki säännökset siitä, että kuka edustaa perheessä, jos me puhutaan lapsista, tai mitkä ovat sitten nämä eri oikeudet siellä perheen sisällä, mutta kuitenkin se, joka siellä on niin kuin se asiakkaan roolissa oleva taho, niin se on itse asiassa se, jonka työväline tämä on. Ja tämä asiakas viime kädessä sitten päättää siitä, että ketä tähän piiriin nyt sitten kutsutaan. Toki en nyt oleta, että se asiakas sitä itsenäisesti tekee, vaan hän tekee sitä yhdessä jonkun toimijan kanssa, jonka kanssa hän sitä asiaa selvittelee. Mutta tavallaan viime kädessä se on sitten se asiakas itse, joka päättää, että ketä siihen tulee. Ja siihen voi sitten tulla tarpeellisia henkilöitä, että me nähtiin itse asiassa tarpeelliseksi, että ei tätä suinkaan rajata johonkin viranomaisiin, vaan siellä on kolmas sektori. Siellä voi olla joku tämän perheen tai lapsen kannalta läheinen ihminen, on se sitten vaikka jalkapallovalmentaja tai naapuri tai kuka tahansa. Että siihen voidaan kutsua tällaisia niin kuin tukihenkilöitä tai kolmannen sektorin toimijoita mukaan. Ja me lähdettiin siitä, että jotta mitään saataisiin aikaiseksi, niin tällainen täytyy ensivaiheessa tehdä hyvinkin tämmöisenä itsenäisenä järjestelmänä, johon joudutaan manuaalisesti syöttämään sitten niitä tietoja tai copy-pasteamaan, jos niikseen tulee. Et tavoitetilassa myöhemminhän tähän rakennetaan niitä integraatioita sillä tavalla, että se tieto sitten valuu niistä toimialakohtaisista järjestelmistä tänne ja täältä toisaalta valuu sitten tietoa sinne toimialakohtaisiin järjestelmiin. Mutta jos me nyt puhutaan millään tavalla tästä kärkihankekaudesta, niin tällaisen järjestelmän tekeminen on aika lailla epätoivosta. Et meillä on nyt kokemusta näistä terveydenhuollon järjestelmistä siitä, että kun me puhutaan niin kun maanlaajuisesta järjestelmästä ja eri toimijoita yhdistettävästä järjestelmästä, niin 5 vuotta on lyhyt aika rakentaa mitään tällaista todellista integraatiota. Arkkitehtuuria sille piirrettiin tällä tavalla. Kaikki tietysti rakastaa kokonaisarkkitehtuuria jo sanana. Ja tässä on nyt sitten vaan hahmoteltu sitä, että miten tällainen järjestelmä voisi toimia. Ylhäällä on toisaalta se asiakas ja hänen edustajansa ja sitten siellä on ne toimijat, jotka tätä järjestelmää käyttävät. Keskellä on sitten se uusi järjestelmä, joka on jaettu niihin kahteen osaansa, että siinä on se tilannekuva ja siinä on sitten tämä suunnitelma. Ja alhaalla on sitten sellaisia järjestelmiä, joihin me on tunnistettu, että on tarve integroitua, josta on tarve saada niitä tietoja ja jonne niitä tietoja pystytään sitten viemään. Et tällä hetkellä ehkä terveydenhuolto on tässä mielessä hyvällä mallilla sen takia, että kun meillä on jo tämä kansallinen tietovarasto, niin tavallaan me pystytään integroimaan tämä järjestelmä siihen. Mutta sen sijaan näillä muilla aloilla, joilla välttämättä tämmöistä kansallista tietojärjestelmää ei ole olemassa, niin sitten niitä joudutaan integroimaan niihin paikallisiin järjestelmiinsä.
Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin tuolla käyttäjälaatikossa on sellaisia toimintoja, missä päätetään, kuka tätä tietoa sitten saa ja mitä tietoa sinne sitten ladataan. Eli tavallaan, kun ajatellaan tietosuojamielessä, niin tässä ei suinkaan niin kuin nyt sitten viranomaiset vaihda tietoja keskenään pimennossa siltä asiakkaalta, vaan itse asiassa se asiakas itse jakaa sitä tietoa näille eri toimijoille. No sitten osaamisen parantaminen. Eli niin kuin tuossa sanoin aikaisemmin, niin nämä substanssiosaajat ei nyt suinkaan ole mitään asiantuntijoita välttämättä asiakirjojen pyörityksessä ja tiedonvaihdossa ja tietosuojalainsäädännössä. Et ehkä se keskustelu, mitä käytiin, oli se, että jossakin, sanottaisiko sosiaalihuollon piirissä, tämä osaaminen on todennäköisesti ehkä kaikkein parhainta, koska siellä tämä erilaisten päätösten, muodollisten päätösten teko ja asiakirjojen käsittely on aika lailla normaalia toimintaa, kun taas jossain, sanottaisiko ehkä koulussa, voi olla se tilanne, että siellä ei tämmöisten muodollisten päätösten ja asiakirjojen pyörittämisen määrä on itse asiassa aika vähäinen. Mutta sitten kun me tullaan tähän tiedonvaihtoon, niin sitten pitäisi kuitenkin tietää se, että saako jotakin tietoa jakaa ja millä tavalla sitä jaetaan ja niin poispäin. Ja tästä niin kuin helposti seuraa se, että kun näitä säännöksiä on useita vähän eri paikassa, niihin ei olla kuitenkaan niin kauhean hyvin perehtynyt, sitten iskee pelko siitä, että uskallaanko mä nyt tätä tietoa jakaa ja on parempi olla jakamatta, niin sitten ei ainakaan tee virhettä. Et muistaakseni, jos olen oikein ymmärtänyt, niin näissä joissakin ikävissä lastensuojelutapauksissa on ollut aika pitkälti kyse siitä, että tavallaan olisi löytynyt kyllä pykäliä, joiden mukaan sitä tietoa olisi pitänyt tai voinut jakaa, mutta tavallaan se tämmöinen epävarmuus niistä pykälistä esti sen, että niitä ei sitten kuitenkaan jaettaisi. Tuossa kun puhutaan tästä moniammatillisesta yhteistyöstä, niin täytyy nyt tässä todeta, että meillä aina niin kuin täällä terveydenhuollon puolella moniammatillisuus tarkoittaa sitä, että lääkäri ja sairaanhoitaja tekee työtä yhdessä, mutta tässä tarkoitetaan kyllä nyt vähän laajempaa piiriä. Eli tämmöinen asia pitäisi jollakin tavalla saada mukaan sitten peruskoulutukseen, että siis jollakin aikavälillä näistä asioista pitäisi olla semmoinen perusymmärrys jo ihan peruskoulutuksen puolella. Ja sitten toisaalta ne, jotka jo tätä työtä tekee, niin niille pitäisi olla olemassa täydennyskoulutusta. Ja tähän me nyt todettiin, että esimerkiksi niin kuin tällä sote-alueella THL on tehnyt tällaista verkkokoulutusta tässä, ja se tarjoaisi itse asiassa hyvän pohjan sitten rakentaa tällaista yhtenäistä koulutusmateriaalia tähän tarkoitukseen. Ja yksi asia, mikä myöskin heräsi, on se, että koska ei ole välttämättä tarviskaan, että jokaisen substanssi-ihmisen pitäisi olla lakimiehiä ja ymmärtää näitä asioita niin kuin loppuun asti, niin se, että todennäköisesti olisi tarve olla jonkinlaisia tukikeskuksia, jossa on sitten ammattilaisen konsultaatiota siitä, että mitkä ne pykälät nyt sitten tietosuoja-asioissa sanoo. Eli tässä niin kuin konkreettisesti tulee ehdotuksina tämmöiset tukikeskukset, tämän THL:n jo olemassa olevan verkkokoulutuksen laajentaminen ja käyttöönotto, ja sitten se, että tämä saadaan sinne perusopetukseen jollain tavalla mukaan. Viimeinen asia tässä on sitten lainsäädännön kehittäminen. Eli nyt on se tilanne, että meillä on yksi laki, joka niin kuin liittyy tietosuojaan on niin kuin yleisesti ottaen, mutta sen lisäksi meillä on tolkuton määrä sektorikohtaisia lakeja, joissa on jotakin tähän viittaavaa. STM:ssä taidettiin laskea, että meillä on 160 lakia, jotka pitää nyt käydä läpi tämän tietosuoja-asetuksen takia. Ja oletan, että muilla toimialoilla on omat lakinsa ihan samalla tavalla. Näitä määräyksiä on pilkottu näihin sektorikohtaisiin lakeihin, ja nyt on todennäköisesti, kun tässä uudistetaan tätä tietosuoja-asetuksen takia mekin näitä 160 lakia, niin todennäköisesti me käymme ne yksi kerrallaan silmälaput silmillä korjaamassa juuri siihen lakiin liittyvät muutostarpeet, ottamatta millään tavalla huomioon sitä, että on toinen laki, jossa
jota itse asiassa saattaisivat lukea ihan samat ihmiset, ja jossa se asia taas tehdään samalla tavalla silmälaput päässä ja korjataan se asia sinne. Että tavallaan olisi tarve tämän koko tietosuoja-alueen niin kuin sellaiselle yhteiselle läpikäymiselle niin kuin siitä substanssista lähtien, että esimerkiksi otetaan nyt sitten nämä niin kuin kaikki lapsiin liittyvät asiat, tai lajit voitaisiin nämä tietosuoja-asiat käsitellä siellä noin niin kuin yhtenä kokonaisuutena niin, että ne olisivat sopusoinnussa, ei olisi ristiriitoja, ei olisi tämmöisiä tulkinnanvaraisuuksia, vaan se niin kuin hahmotettaisi sen toiminnan kannalta, kokonaisen toiminnan kannalta, eikä suinkaan jonkun kapean sektorin niin kuin omalta kantilta. Että tavallaan tämä on semmoinen iso perkaustyö, joka pitäisi tehdä, ja jota nyt tässä alun perin ajateltiin, että josko sitä voitaisiin tehdä tässä, kun tietosuoja-asetuksen takia nämä kaikki pitää kuitenkin käydä läpi. Mutta että mulle kerrottiin, että ei onnistu millään tavalla, että tämä tietosuoja-asetuksen aikataulu on niin kiireinen, että ei voida ajatellakaan, että siinä yhteydessä tehtäisiin mitään isompaa remonttia, vaan kyllä ne kaikki lait nyt vaan, kun katsotaan laput silmillä ja yksi valmistelija tekee sen yhden asian ja sitten joku muu tekee sen toisen asian. Nämä olivat tämän ryhmän niin kuin tuotokset. Me olemme tämän nyt luovuttaneet ministeriölle eteenpäin. Mä nyt tänään juuri katselin ministeriössä sitä oikovedosta, että toivon mukaan se nyt sitten piakkoin julkaistaan siellä. Sitä ei julkaista paperilla, vaan se tulee nettijulkaisuna sitten saataville tämä raportti. Ja sitten esitellään ministereille vielä uudemman kerran siitä, että mitkä ne konkreettiset toimenpiteet tässä nyt ovat, että kuten sanoin, nämä esitykset ovat nyt tällä hetkellä työryhmän esityksiä, eivät vielä ministeriön päätöksiä. Kiitoksia. Kiitoksia Teemu-Pekka. Oletan, että teille on annettu joku käsky joka välissä nousta seisomaan, eikä niin, että tämä oli nyt niin loistava esitys, että annetaan seisaltaan suosituksia. Esityskin oli loistava, kuule älä ollenkaan. Mä ajattelin, että meillä on kyllä mahdollisuus muutamaan kysymykseen, eli Teemu-Pekalle sitten, että tavallaan tästä jo. Joo, kiitoksia. Täällä. Onko miten paljon niitä sellaisia tilanteita, niin kuin, tai syntyykö niitä tilanteita, jos asiakas on itse läsnä tai lapsen kohdalla huoltaja, ja kun yhdessä päätetään tietojen siirtämisestä tai välittymisestä läsnä olevien viranomaisten kesken, niin voiko siellä tulla vielä laki estämään, niin kuin tuossa oli, että sitten niitä tilanteita? Niin kuin, että kun asiakas on siinä täysissä ruumiin ja sielun voimissa tämän toteamassa. No, jos me nyt ei puututa mitenkään siihen ongelmatiikkaan, että onko sielun voimissa ja kuka on se, jolla on oikeus se päätös tehdä, mutta että kyllä niin kuin lähtökohtaisesti on aika vähän sellaisia tilanteita, että niitä ei voisi antaa. Että sellaisia nyt saattaa tulla jossakin mielenterveysasioissa, missä todetaan, että ei nyt jotain tietoa ei voida siinä niin kuin antaa sille ihmiselle itselleenkään, mutta että kyllä niin kuin lähtökohtaisesti niin se, että sitä tehdään yhteistyössä sen asiakkaan kanssa, niin hyvin vähän siellä mitään esteitä on. Silloin siellä takana oli, joo. Hei, Aija Lähdesmäki Varsinais-Suomesta. Ihan olisin kysellyt sellaista, että puhuit tästä järjestelmästä, mitä lähdetään miettimään, että kuka sitä lähtee oikeasti miettimään ja kuinka pitkälle se on mietitty, että kuka sitä oikeasti tulee toteuttamaan ja kuka sen omistaja tulee olemaan tässä maassa ajatellenkin sitä, että meillä käytännössä kyllä jo on ihan kaupallisia järjestelmiä, ainakin jonkunmoisia raakileita niin kuin tämän tyyppiseen verkostotoimintaan, että toivon vaan ihan henkilökohtaisesti ja varmaan monen muunkin suulla sitä, että niin kuin että sellaista lähettäisiin aika niin kuin nopeassa tahdissa sit myöskin tekemään, eikä välttämättä ehkä STM-vetoisestikaan tai muun ministeriön vetoisesti, ehkä johdolla kyllä, mutta kuitenkin, että siinä otettaisiin huomioon sit myöskin se, että meillä on jo olemassa aika hyvää pohjaa tähänkin niin kuin teknisellä tasolla.
Tätä on sen verran pilkottu tässä, että tavallaan siinä nyt joka tapauksessa täytyy lähteä liikkeelle niin kuin tarkemmista selvityksistä siitä, että mitä tämä oikeasti tarkoittaisi, että vaikka mä nyt itse olen tietotekniikka-ihminen ja tässä oli tietotekniikka-ihmisiä mukana tätä tekemässä, niin ei tässä kuitenkaan ole mahdollista lähteä oikeasti miettimään niin kuin aikatauluja ja kustannusarvioita ja tehdä projektisuunnitelmaa, että sellainen tässä nyt joka tapauksessa täytyy tehdä, toivon mukaan tehdään. Loppusijoituspaikasta kuvittelisin, että kunhan me nyt sitten ovat nämä eri sote-palvelukeskukset ja sote-digiyhtiöt ja muut olemassa, niin tämähän on luontevasti olisi sellaisen alaa, joka sitten toteuttaa sen niin kuin omista lähtökohdistaan, että todennäköisesti ei nyt lähde tyhjästä rakentamaan yhtään mitään. Hyvä. Sitten siellä oli vielä yksi siellä, eikö ollut siellä takana ihan, joo. Matti Kaivos ja minä olen tässä kunta-maakunta-yhteistyön yhdyspintaselvitystyössä. Kaksi kysymystä tai osin kommenttiakin. Tuo on minusta kiinnostava kysymys, että mikä laukaisee sen, että tehdään yhteistä suunnitelmaa, mutta jokaisella lapsellahan on huoltaja ja jos ei ole huoltajaa, niin sitten täytyy löytyä yhteiskunnan puolesta niin kuin viranomainen, joka kantaa huolta siitä. Ja tietysti yksi ratkaisuhan tässä on se, että tehdään aina, kun huoltaja pyytää. Et meillä on aika paljon esimerkkejä siitä, että huoltajat pitkässä jonossa toivoo ja selittää uudelleen eri paikoissa, että tämmöinen ja tämmöinen pitäisi tehdä. Niin tämä yksi ratkaisuhan on se ihan, että meillä olisi huoltajan pyynnöstä lähtenä. Sitten pieni kommentti siihen mielenterveyskysymykseen. Sen saa heittää romukoppaan. Se on yhtä vanhentunut näkemys kuin se, että syöpäpotilaalle ei voisi kertoa, että hänellä on syöpä. Meillä on väitöskirjatasoinen tutkimus siitä, että ei mielenterveyspotilaille ole minkäänlaista haittaa siitä, että heille kerrotaan heidän diagnoosi- ja hoitosuunnitelma. Tähän jälkimmäiseen on sikäli hyvä sanoa, että vaikka itsekin olen väitöskirjan tehnyt, niin mulla on lakikirja, jossa sanotaan ne perusteet, millä tietoja voi olla antamatta ja tämä mielenterveyteen liittyvä hoito on yksi laissa mainittu peruste olla antamatta potilastietoja sille potilaalle itselle. Mutta tavallaan niin kuin se, että se nyt on tällainen laissa määrätty periaate ja mä en ota yhtään kantaa siihen, että kuinka tarpeellinen se on tai muuta sellaista, mutta se on yksi niistä syistä. Tämä suunnitelman laukaiseminen, niin siitä tosiaan on keskusteltiin pitkään ja paljon, että periaatteessahan voidaan ajatella sitä, että se tehdään kaikille. Että useimmilla lapsilla on samanaikaisesti useampia suunnitelmia eri toimialoilla ja sitä kautta niin se voitaisiin tehdä yhtä hyvin kaikille. Mutta että siinä on vain niin kuin todettu, että tämä on sellainen asia, mikä niin kuin täytyy siellä toiminnan puolella selvittää, että mikä se tarve todellisuudessa olisi. Että kun jossakin on ollut sitä, että kun kolme tahoa liputtaa huolta, niin sitten pitää ryhtyä yhteistyöhön. Mulla on sellainen käsitys, että aika monella lapsella nyt on kolme suunnitelmaa jo, vaikka hänellä ei itse asiassa olisi mitään isompia ongelmiakaan, vaan niitä vaan yksinkertaisesti kertyy, kun käy neuvolassa ja käy koulussa ja muuta tällaista, että siihen ei välttämättä kovin kummosta tarvita, että normaalilla ihmisellä saattaa olla ne kolme. Hyvä, siellä oli vielä yksi, joo. Mä yhteen annan vielä sitten, ja sitten mä ajattelin, että mä voisin muutamalla sanalla päätellä, ja sitten mulla on muutamia ilmoitusasioita sitten vielä, ennen kuin mä lasken teidät syömään pientä purtavaa ja erittäin mielenkiintoista ohjelmaa. Ole hyvä. Kiitos. Minulla on oikeastaan kaksi kommenttia ja yksi kysymys. Ihan pakko tähän mielenterveyspotilaan tietojen rajaamiseen sanoa vielä sen verran, että eihän automaattisesti mielenterveyspotilaan tietoja rajata potilaalta vain ainoastaan siinä tilanteessa, jos katsotaan, että niiden lukemisesta on haittaa sen potilaan toipumiselle. Sitten toinen kommentti niihin tietoturvakoulutuksiin, niin niitähän on olemassa kantasivuilla verkossa. Kanta THL:n varmaan yhteiset tietosuojakoulutukset, todella hyvät koulutukset, mitkä käsittääkseni ne verkkokurssit, ainakin terveydenhuoltoalalla työskentelevät, on jo kaikki suorittanutkin. Mutta sitten se varsinainen kysymys, niin nämä
mallin kysymykset, kenelle se suunnitelma tehdään ja mikä laukaisee suunnitelman tai kuka sen tekee ja niin edelleen, niin onko työryhmän tarkoitus jatkaa työskentelyä niin, että näihin saisi vastaukset, koska jos näistä tulisi sellainen hyvä kokonaisuus, niin sehän olisi tosi hyvä. No siis työryhmä on työnsä tehnyt ja työryhmä saa mennä. Näinhän se menee, että me ollaan luovutettu tämä työ pois ja toki me esitämme, että tällaista pitäisi tehdä ja meillä on siitä joitakin konkreettisia esityksiä ollut, jotka sitten menevät meillä talossa ministeriille käsiteltäväksi, että nähdään tarpeelliseksi tätä työtä jatkaa, mutta että nyt sitten tämän jälkeen siitä täytyy tehdä joku uusi päätös, että jatketaan ja siihen täytyy osoittaa jotain resursseja, että sitä tehdään. Työryhmää ei enää ole. Hyvä, mutta mä äsken sanoin, että mä annan vielä yhdelle kysymykselle, mutta nyt täällä on kaksi jonossa. Tänne Etelä-Savo on nopea ja sitten täällä oli liittyen tuohon selvitystyöryhmän asioihin oli joku kysymys sitten vielä siellä. Joo, hyvä. Joo, Saukkosen Katja, Lape Etelä-Savon muutosagentti. Haluaisin palata siihen kohtaan, että puhuttiin yhdessä tekemisen järjestelmästä. On aikaisemmin pari monialaista toimintamallia luonut käytäntöön ja suurin tarve on tietää, ketkä kaikki toimii jonkun perheen tai yksilön kanssa, ei ne tietojen vaihdot. Sitten osa tehdään yhdessä, kun tiedetään kenen kanssa ja sen perheen luvalla, että jos näitä vielä mietitään eteenpäin, niin se on se yhteisen pohjan tarve. Ja sitten nämä tietosuoja-asiat, niin meillä on ainakin sellainen käytännön kokemus, että 99% saadaan lupaa yhteistyölle ja yhdessä tekemiselle perheeltä. Että ei ehkä aina tarvita näin vaikeita systeemejä. No niin, tämä viimeisessä mainittu vastaa sitä, mitä me todettiin, että ei se yhteistyön tekeminen ei ole ongelma, tai se, että ihmiset kieltäisivät yhteistyön tekemisen, vaan kyllä ihmiset on yleisesti ottaen halukkaita siihen. Ja tämä tilannetietoisuus, niin se on nimenomaisesti nyt tämän tilannekuvan asia. Ja käytännössä niin kauan kuin meillä ei tällaisia integrointia eri järjestelmiin ole, niin sen automaattinen tekeminen hyvin vaikeasti myöskään onnistuu. Mutta että toivon mukaan, kun tätä saadaan kehitettyä, siihen saadaan mukaan nämä järjestelmäkohtaiset integraatiot, niin silloin sieltä sitten alkaa tulla niitä tietoja, vaikka sitä ei sitten muistettaisikaan siinä alkutilanteessa. Hyvä. Tämä oli varmaan Teemu-Pekka, sinulle niin kun tavallaan kysymysten sarja tuli tässä varmaan täyteen. Mä kiitän sinua ja mä toivotan, että tämä työ jatkuu kyllä tavalla tai toisella. Ja sitten mä luulen, että se viimeinen, vai? Okei, niin, joo. Mä sanoin sen, että työhän jatkuu, että niin. On jo sovittu, että se on seuraavassa ministeritapaamisessa esillä, jonne vien. Seuraavaan ministeritapaamiseen. Ministerit Saarikko ja Grahn-Laasonen ovat pyytäneet konkreettiset askelmerkit siitä, että kuinka tämän työryhmän suosituksia viedään eteenpäin. Eli työ kyllä jatkuu. Oikein hyvä. Kiitoksia Teemu-Pekka. Ja se viimeinen kysymys tuleekin nyt. Mä luulen, että se tulee Marja-Leenalle taikka selvitystyöryhmän muille jäsenille, eikö niin? Haluan vaan varmentaa, kun se kiitos lävähti jo tuonne meidän sähköposteihin se. Se kysely, niin kuin luvattiinkin, niin se oli lähetetty nyt kaikille, ketkä olivat ilmoittautuneet tänne paikalle plus muutosagentille, juuri varmistin Suvilta, joka oli lähettäjänä, niin onko mitään estettä sille tosiaan, että saatte mahdollisimman paljon eri ihmisiltä vastausta, vai onko jotenkin järkevämpää kokoontua hankkeittain vastaamaan niin kuin yksi yhteinen vastaus, onko sillä merkitystä? Ja sitten toisaalta, että jos sillä ei ole merkitystä, niin onko meillä lupa jakaa tuota linkkiä sitten kuinka paljon haluammekaan omalla alueella? Meillä on intressi saada mahdollisimman paljon hyviä vastauksia. Se on se siinä mielessä. Ja tuossa mietittiin jo sitä mahdollisuutta, että millä tavalla täällä etäpisteissä kuulevat, niin pystyisivät tähän osallistumaan ja halutessaan he voivat sen tehdä. Et siinä mielessä siinähän oli sanottu, että voi vastata yksin tai yhdessä työyhteisössä ja niin edelleen. Et
riittääkö tämä vastaus? Ja saiko jakaa sitä? Joo. No, minun mielestä ei ole mitään estettä, onko vielä Matti täällä jossakin, Kaivosojan Matti. Et, minun mielestä sillä ei ole estettä, onko sinun mielestä? Otetaan. Joo. Täällä kysyttiin sitä, että meillä on tämä kysely, joka on lähetetty nyt nettiin kaikille osallistujille. Ja kysyttiin, että voiko sitä jakaa. Minusta se sopisi. Käykö sinulle? Käy, ja itse asiassa toisten selvityshenkilöiden kanssa, tuossa Anna-Kaisen ja Timon kanssa puhuttiin, että olisi toivottavaa, että sitä jaettaisiin. Että meillä ei ole mitään syytä rajata sitä tänään läsnä olleeseen porukkaan. Mm. Hyvä. Kiitoksia.